huomintapäivä. Mun ilmeaikaisesti kertoo kaiken viimeisestä. Siis tosiaan sota Tantarean kanssa, oikeastaan te näittekin, niin siihen vähän Sleeping Arealle mentiin. Sitten me viteltiin sitä hettiä siihen sääntöön mukaisesti, jee. Mun osaaminen oli oikee, tosi kun se vihdoin viimein tuli. Hetken päästä heräsi, sillä vieläkin roskosolo, en nauti tästä. No, sit sitä onneksi saunan päästä uudelleen kiinni, mutta heräsin uudelleen. Oh my god, olen hereillä nyt. Sitten mietin, että pitäisikö tässä aina niin yrittää uudelleen. Kyllä, yritin. Sain nukuttua herran sille. Tain siis backstory itse asiassa. Sieltä tuli joku herätys jossain kohtaa yötä. Kunnon, en mä tiedä, idakkomusaa. Mietin, että se on joku ihmisen oma herätys, mutta niinku paskat se vissiin mitään ollut, koska silloin 8:30 jotain sinne päin se sama herätys tuli uudelleen. Ainut vaan, että se ei pysähtynyt. Se kesti vaan ainakin minuutin. Varmaan yhtä paljon kuin mä oon nyt vlogannut se sama Tartsan panhuilu biisi. Niin arvaa kiinnostaako sen jälkeen enää nukkuu. No ei. Heräsin, katoin kellon, aha, 8:30, eli semmoset 5 tuntia alla. Ei varmaan sitäkään. Mut sen tää oli oikeesti kunnon patja, kun viime vuonna, mitä mä katoin mun blogiini, niin kuin vitut, mulla oli pelkkä makuupussi ja sain hyvin nukuttua 4 tuntia. Ja siitä puheen ollen muuten tämä virkeysarvosana, josta viimekin vuonna toisen yön jälkeen mainitsin, niin sanotaan sellainen 4/5. Olen voinut paremminkin kuuluisat sanat, mutta joo. Yö oli jokseenkin vittumainen, mutta siitä on selvitty jo. Lauantai, eikö mikä nyt on perjantai, nyt kuitenkin. 9:00. Tuli muuten pieni nälkä tossa jossain kohtaa, kun aamulla heräili, niin en tiedä, mä saatan käydä kaupassa kohta ostaa vähän aamiaista tai jotain. Mä en tiedä. Katsotaan, jos tulee enemmän urkua yöstä, mutta sinne tulee varmaan 3 minuutin vlogia nähdä. Mulla on siellä arealla, sinne tulee väkeä nukkuu niinku nytten. Tässä äskenkin lähti taas pari nukkumaan, et niinku... Jos tätä mä menisin, että jos tähän all nighterin, niin sitä ei kyllä nukuta minnekään viihdään iltapäivästä. Että niin kuin no hell. Mun silmät on siis raskaat. Ja tosiaan sen herätyksen jälkeen, kun ei kiinnostunut aina nukkuun, niin kyllä mä sen pitkään mietin, että pitäisikö nousta ja sit... Tää ja tota. Tää oli hyvä selitys. Sain tosiaan heräämään ja en mä tiedä. Niin, jossain kohtaa yöstä siellä kunnolla vaan kaiku se hemmetin huone, kun pari tyyppiä kuorsaa siellä niin kovaa, kun keuhkoista lähtee silleen. Se oli nautinnollista. Ja nyt mä tässä kohtaa tyjääs, mitä mä oon selittänyt mitään, niin toinen ehkä on parasta vaan lopettaa. Katsoi ihmisiä ja ilmat on niin raskaat, että huhhuh. Sitten on vähän mädistä koneistossa takkia päällä. Sitten lähdetään metsästä aamioista. Eiköhän tää päivä tästä lähde käyntiin vihdoin. Sadevaroitus on näköjään nyt siellä voimassa, sillä nimensä mukaisesti vittu siellä satoi. Pitää hakea sit tämä Atenaario ja uusi yritys. Täällä tuulee kyllä aivan sitä. Täällä ei minä poika tarvon. Mä en yhtään nauti, kun mun silmät on purautunut about umpeen, koska viimeinen 5 tuntia. Ei sekään oikeesti ole niin paha, mutta kuitenkin. En tiedä saaks tähän kuvaa, mutta täällä on viessä. Laatikko 31 euroa. Pärisiskö? Otetaan yksi kappale. Aika kiva sillä, että kello ei oo vielä edes 10 aamulla. Ja jos mä haluan elää niillä rahoilla, mitä mulle sponssannut, mä oon käyttänyt niinku puolet tämän päivän budjetista. Tuli vähän sunrise, buffetti, sixpack kokista, koska yks ei. 4 eurolla. Aha, East West Pub, mitä. Ehkä mä menen sinne, siis en juomaan, vaan katsoa, että missä päin mä olen, koska mä oon tosiaan nyt... Mitä helvettiä? Joku HSL. Mä oon ihan hukassa täällä, koska tulin eri paikasta ulos, kun menin sisään, että mä nyt voi kaukana olla, mutta vähän pistää kyllä vituttamaan tällainen. Sitten mä sit totta kai tätä aamiasta arvettakin 4 kappaletta lihiksiä, mistä saa syöty oikein pari kertaa jo. Joo, en mä tiedä, mulla taisi just muisti loppui. Alkaaksitte kysykö, että mitä mun kaalalla on tapahtunut tässä vaiheessa, koska editointivaiheessa en itsekään sitä tiedä. Kello 12:30, kaikkea enemmän ja vähemmän hienoa on tapahtunut. Muun muassa jostain päin Helsinkiä selviydytty takaisin lähtöpisteeseen. Oma paskat väännetty, ranneke korjattu, ui juma. Paikallakin tuli käytyy. Tiedostojen kanssa viennyt niitä sijareltaan pitkän session jälkeen. Ihmiset muuten heräili joko aika sitten loputkin siihen rivistä. Kaikki paikat alkaa olla vähitellä auki ja... En mä tiiä, hardcore-lava. Ei sen suorampaa infittavaa kai, vähän pelailua jo. Sillä, ihan perussetit. Päivä jatkuu. Tän nukkuu kyllä vieläkin tyyppejä, mutta tota... Katsos yritin syödä, mutta tulee jotenkin heitä olo hetkeksi aikaa. Mitoista? Nyt on villona, vaikka mulla on niinku huppari päällä ja kaikkee. Tain hidasta kuolemaa. Aika on toka päivä niinku menos. Bitch please.
ei parin tuntia tihkunut täällä yhtään minkäännäköistä blogia, mutta toisaalta eipä mitään sen suorempia tapahtumia, uusimpia kuulumisia ynnä muuta tässä nyt olekaan, että helpolla meille ja mitään ei kiinnosta. Jatketaan päivää. Jonkin sorten nää kk-ohjattavia, mitä nää drone lentokisat. Tää on sitä sinne. Mä kyllä oikeesti menen taas sinne paskahissille kuolemutta kertaa. Täällä on näillä tiuu. Kello puol 6, henki tehty ulkona. Heikitty vähän asioilla. Löyty vähän muutamalla kaupalla. Katsottu känniläisiin. Kaikkeen muuta tällaista. Mutta nyt spotataan taas tällainen ilmainen tuotos. Kestit. Tänään ei oo kyllä oikeesti hirveesti vlogia kerrannut. Tai mitään sillä oikeesti ihmeellistä tapahdu. Tai jos niitä viite kuvaa ja... Tiiä, mulla on sellainen haava mun perseestä. Kävely on niin infernoa. Takotto. Jöö, tuli tuossa sitten Ville Kanareeseen törmittyä. Ja toki mutta tälleen tämän Tossin uutena tuttavuutena hänen. Miljoonaa katsojaa. Kesken CS-matsin. Aivan varmasti. Tossilla on sellainen niillä. Okei, ensimmäinen haastaja. Slimmille lavalla. Pakko käydä kattoo. CS, Amari CS-pelaajille. Onks täällä paljon kattojia? CS, on. Pitää hoitaa hyvin. CS. Pitää hoitaa hyvin. No ei mun mielestä. Joo. Oi! Ei mitään, pitää vielä kerran sanoa vielä mahdollisesti. Se on omistettu kaikille CS-pelaajille. Joo. Mä kuulen just mikä tää biisi on. No niin, vola lisää. Ace Venu! Some fun meet the after slimmille, but I am not there. Ralli Englanti toimii. Nähdään, millä logiikalla Assun mielestä hukkuma-alue suihkut täällä samassa hallissa. Siis mä niin haluaisin mennä siis suihkuun. Niin mä viitin, kun siellä on kuitenkin joku natsi, joka on silleen niin, että nukkaisesti mä silleen kello 10 illalla en. En tiiä. Joo, nyt on käyty kerro sen verran kamaa, että voidaan karkottaa selvää, että onko inni auki vielä tähän aikaan. Kello kyllä vasta 10, mutta sit se ku. Ja siinä on hallissa. Nukkumasalia toi. En tiiä. Jeps. Vajan puolen tunnin jonottaminen, noin 10 ihmisen ohi päästäminen. Heti tulosta. Vihdoin viimein pääsen suihkuun. En halua edes tietää, mitä kello on. Jaa, en tiiä. Se on muuten totta, mitä mä aiemmin sanoin, että mulla on haavaama perseessä. Ei tunnu hirveän mukavalta ja mä en tiedä, mitä se on mahdollista. Mä oon kävellyt eilisen ja tämän päivän aikana ehkä 35 000 askelta. Ja sit on yhtäkkiä joku haavaama silleen. Pitää vaan suojata ja hölliä sitä. Okei, en tiiä. Voi olla vähän sossaada tavarat kuivuun, mutta... Maybe mä selviin. Jatketaan takaisin lonittelemaan. Ikoilemaan vyön yli. Fresh. Sarskierha hakee yö palaa, koska ravintola menee varten päästä kiinni ja tästä menee kävellä vielä jonkin aikaa sinne. Ja jotenkin uskon, että mä en saa sakkaa, mutta pitää mennä näitä pitkuutialla, kun se on niin kuin tunnin pitempään auki. Tulin huhu tosiaan suihkus, että nyt Assujen aikaan toi olisi niinku 24H ympäri auki ja niinhän se näköjään olikin. Elikkä ei mun olisi tarvinnut tämän mun haavaamani kanssa tulla silleen.
henkihiäväreissä saanko ruokaa vai en. Tosiaan Safkox otin täysin kloonin, joka täytteeltä kloonin. Mitä tossa aamiaiseksi? Joo, eikö milloin se, en mä muista. Ei se aamiainen ollut, no kuitenkin eilen joskus söin. Voi tulla videolle. Kaks vaille keskiä, messu vitun pillu näkyy. Niin näkyy myös mun subi. Okay. Joo, täällä on vissinkin nyt Overwatchin finaalit. Meillä ei sun itteensä pelejä niin hirveästi kiinnosta, että enkä sitä tsekkaa. Mut hei, huomenna todennäköisesti pitäisi olla sitten CS:n Euroopan mestaruus, kun nyt Suomen mestaruus on ratkottu, niin pitää se EM käydä sit kottoon. Ihan ehdoton, mut näin. Tosiaan kerran perusvaktioilla yksi lähdetään ulos harrastelemaan tuotteita. No, they leave me alone. Ei, en tiedä. Rakottaa vähän paska, huussi ja jotain testis. Mä tunnako oikeesti johonkin on, että painoo nukkua ja niinku vaikka mulla onkin 5 tuntia alla, niin siltä ei edes tunnu kovin pahalla, mutta huono tossa just muuta enää jäljellä. Kivi tyhjä, niin jälleen kerran täällä ei näy yhtään mitään. Aha, Jonne jo saapuu takaisin. Mä en tiedä mitä täällä tapahtuu tällä hetkellä. Siikalaisia pitäisi ollakaan jossain päin maailmaa. I don't know. Mutta niin, pieni sisäinen kuolema alkaa olla ja ihan luonnostaankin siis. Ei mitään sen suurempaa, mutta mä en kuuntele musaa. Silmät seisoo päässä ja perseessä ja sattuu ja kello on 3 ja kello on 3, ei mitään, kyllähän nyt vielä pelata pitää. Juurikin näin, eli vähän ei mua auta kuin energiajuomat ja ihan vitusti pelejä. Niitä huolimatta, että nukkumaalalla menee myöskin kiitettävästi porukkoon, mutta ei näin aikaisin, kun itse yritän selviä. Kello vähän päälle boom blazeit, pahin kuolemat on päihitetty, gang liikkuu. Ei mulla siihen sen suurempaa asettavaa olla. Kyllä oikeesti parempaa on tullut niin kuin näin pitkään valottua. Nytkin jo 5.